Mä oon Samia Victorin valmennettava nyt puoli vuotta ja kun mä ostin mun ensimmäisen kurssin heiltä, niin mä ajattelin, että tämä kurssi riittää mulle aivan täysin, että mä kyllä saan hoidettua nämä ihan itse. Mä en tarvitse mitään henkilökohtaista valmennusta. Mä kuitenkin tuosta loppuvuodesta liityin oman elämäni Pomo-VIP-valmennukseen ja myöhemmin myös MDM-valmennukseen. Ja mulla on ollut monia yhteisiä tunteja viikoittain Sami ja Victorin kanssa, jossa ollaan voitu käydä oikeasti sitä henkilökohtaista etenemistä läpi ja on aina voinut kysyä, että mulla on nyt uusi tilanne mun projektissa tai ihan uusi asiakas, että mitä mä teen nyt. He on aina ollut valmiita kysymään myös, että mitä kuuluu ja mitä sulla on meneillään. Puolen vuoden valmennuksen jälkeen mä oon pystynyt luottavaisin mieli jättää mun vakituisen työpaikan pankissa, koska mä oon saavuttanut vakituisia sisällöntuotantoasiakkaita. Nyt mun arki näyttää siltä, että mä teen ihan mielettömiä projekteja, pyörittelen arjessa semmoisia asioita, jotka on mun intohimoa, joista mä haluan puhua. Ja se, että on oikeasti saanut tukea tässä isossa muutosvaiheessa, on mun mielestä aivan korvaamatonta.